on rallien kohokohta teille? No varmasti toi päätöspäivä. Mä luulen, että tänään on aika kova päivä. Kyllä se on tää yleisfiilis, mikä on se pääjuttu. Ihan ehdoton kohokohta on se, kun ne ralliautot menee ohi ja sitä soraa lentää naamalle, niin se tulee kunnon semmonen rallimeininki. Teistä 3 on ollut ennenkin tässä hommassa, niin onko joku muisto jäänyt kaikista päällimmäiseksi? No yleisfiilis on ollut aivan mieletön, että se jäi viime vuodesta ainakin mulle päällimmäisenä mieleen. Joo, kyllä se kun eka kertaa näki, kuinka kovaa se ralliauto ihan oikeasti menee, niin tuli vähän se, että oho. Kaikista eniten jäänyt mieleen viime vuodesta se, että jäätiin champagne suihkuun siinä podiumilla ja saatiin sitten ihan semmoiset kunnon Jannin kanssa semmoiset kunnon kuohuviini tai champagne suihkut siinä, että joo, se oli kyllä huikea kokemus. Ootteko te itse kuinka kovia rallifaneja? No siis kyllä musta on ihan tullut bensalenkkäri täällä nyt parin vuoden aikana, että kyllä, pikkuhiljaa. Joo, kyllä nyt kun on oikeasti nähnyt tapahtuman livenä, niin ruvennut pikkusen jo seuraamaankin. Joo, mä itse asiassa tykkäisin olla tosi paljon kyydissä. Sama täällä, haluaisin lähteä kyytiin kokeilemaan.